kaikille. Tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä oon Nella Nessa Beauty-kanavalta. Tänään mä teen teille tällaisen aivan ihanan, tosi seksikkään smokey eye lookin. Ja mä ajattelin tehdä tän niinku pikkujoulujuhlia varten, koska mun mielestä on täydellinen siihen. Mä käytin sellaista avaruussinistä tuolla silmissä. Ihanaa tuollaista kiiltävää vaaleanpunasta huulilla. Ja lisäsin korviin tällaiset ihanat korvakorut. Ja tuossa silmäluukissa on glitteriä sisänurkassa sekä luomella. Niin tää on mun mielestä täydellinen pikkujoulujuhliin. Mut miksei vois käyttää muutenkin esimerkiksi treffi-iltoina tai ihan periaatteessa missä juhlissa vaan. Mutta sen pidemmittä puheitta, jos haluat nähdä miten tää meikkiluukki syntyy, jatka ihmeessä katsomista. Eli mä aloitan sillä, että mä pohjustan mun luomet Lumene Nordic Light Serum -peitevoiteella. Ja mä kiinnitän sen tästä Nyxin Contour Kitistä tällä banaanisävyllä. Ja sit mä käytän tässä tutoriaalissa Diorin palettia. Mä sain tän mun kaverilta ja mä ihastuin näihin sävyihin. Nää on aivan ihanat. Elikkä se aukee ensinnäkin noin mun mielestä aika cool. Itse sävyt on tän näköiset. Eli siellä on vaaleansininen, joka on itse asiassa... Se on ihan matta. Elikkä matta vaaleansininen. Tosi shimmerinen tollanen. Toi on ihan kuin niinku avaruus tulee mieleen tosta, mut siis tosi eläväinen sininen. Eli siellä on kaikkea eri tummaa, sit on turkoosia ja sit on tollasia ihan oikeastaan aguan sinisiä tollasia glittereitä. Mä ajattelin sitä laittaa koko luomelle. Ja sit on vielä shimmerinen tollanen ihan syvän tumman sininen. Tää on mun mielestä niin täydellinen pikkujoulupaletti kuin olla ja voi. Niin tehdään tällä nyt sitten tää pikkujoulusilmämeikki. Ja mä aloitan tosiaan sillä, että mä rupeen häivyttelemään tätä vaaleansinistä mattasävyä tonne luomivakoon. Ja isolla häivytyssiveltimellä. Sitten mä otan Sigmalta E55 siveltimen. Eli tällaisen, millä pystyy pakata sitä luomiveriä koko luomelle. Ja lumenen tän lähdevesisuihkeen. Suihkautan sitä tuohon kummankin puoliin. Ja sit otetaan tota ihanaa avaruushohtoista sävyä koko luomelle. Sitten mä otan pikkasen pienemmän häivytyssiveltimen ja teen siitä pikkasen sellaisen kissamaisen efektin nousemaan täältä sillä lailla, että se ei ole pyöreänmallinen, vaan siihen tulee just semmoinen kissamainen kulma. Ja sitten otetaan tätä ihan tumman sinistä luomiväriä ja laitetaan sitä tonne ulkonurkkaan. Ja sit mä laitan ripsivärin, eyelinerin ja kajaali tonne vesirajaan. No niin, eli nyt mä laitoin ripsivärin, eyelinerin ja kajaalin ja vähän smudgesin sitä tonne alaluomelle. Ja sitten mä laitan sisänurkkaan Nyxin luomiväriä sävyssä Frostbite. Ja tää on aivan ihana tällainen, tosi vaalea hopee. Tosi ihana. Niin sitä laitetaan sisänurkkaan. Ja sisänurkasta mä tuon sitä pikkasen tänne alaluomelle. No niin, eli nyt on silmät suht valmiita. Ja nyt ruvetaan tekemään meikkipohjaa. Ja mä laitan tuohon meikkivoiteen alle Nyxin Angel Veil primeria. Ja tää antaa tosi ihanan kuultavan pohjan sille meikille. Ja auttaa sitä kestämään sit koko illan niissä pikkujoulu. Tansseissa sun muissa. Eli nenään
ja sitten tähän, missä mulla on suurimmat ihohuokoset. Ja se samalla myös sitten peittää niitä ihohuokosia. Ja meikkivoiteena mä käytän Urban Decay Naked Skin meikkivoidetta. Ja mä sekoitan tähän ihan pikkasen vaaleampaa, koska tää on mulle pikkasen liian tummaa. Ja peitevoiteena mä käytän LA Girlin Pro Concealer peitevoidetta. Ja tää on sävyssä Porcelain. Ja sit mä taas kiinnitän nyksin contour kitillä ton peitevoiteen ja sekoittelen näitä kahta sävyä. Sit mä varjostan mun kasvoja ja mä käytän tästä nyksin contour kitistä tätä sävyä. Sitten korostetaan meidän kasvoja ja mä käytän L'Oreal Parisin True Match -korostuspalettia. Ja tää on sellaista Icy Glow. Ja mä nappaan täältä tota ihan valkoista ja tota vaaleansinistä highlighteria. Ja sitten koska on pikkujoulut, niin niiden kunniaksi mä laitan Lumenen Glitter Mascaraa, eli glitter ripsiväriä tonne sisänurkkaan sen hopeen luomivärin päälle. Se tuo sellaista ihanaa pientä ekstraa tähän lukkiin. Sitten meillä onkin enää huulet jäljellä. Ja ensin mä laitan Lumenen huuliöljyä tohon huulimeikin alle. Niin se kosteuttaa koko illan niitä. Sit mä laitan alaripsiin ripsiväriä ja mä käytän Lumenen True Mystic Curl ripsaria. Ja huuliin mä laitan Maybellinin Rosy Dream huulipunaa sävyssä 109. Tää on ihana tää pakkaus. Ja tää on aivan tällaista tosi haaleen vaaleanpunasta. Tommosta. Ja sit mä viimeistelen tän meikkiluukin Lumenen lähdevesi suihkeella. Ja tässä olisi nyt sitten mun valmis meikkiluukki. Kiitos älyttömästi, että katsoit videon. Ihanaa nähdä sut täällä Kauneustuben kanavalla. Kaikki Kauneustuben somet löytyy tuosta alakuvausboksista. Ja käy ihmeessä kurkkaan myös mun kanava. Ja me nähdään seuraavan videon parissa, joko mun kanavalla tai mun seuraavan Kauneustuben videon parissa. Moi moi!